Morjesta. Hei, ootko sä koskaan kuullut suhteellisesta energiavajeesta? Jos sä et ole siitä koskaan kuullut, niin voi kuitenkin olla, että sä oot siitä joskus kärsinyt. Etenkin jos sä oot urheilija tai oot fyysisesti aktiivinen henkilö. Tämä suhteellinen energiavaje on pähkinänkuoressa sellainen tilanne, että urheilija tai aktiiviliikkuja saa ihan liian vähän energiaa suhteessa siihen, mitä hän oikeasti tarvitsisi. Ja silloin, kun sitä energiaa tulee liian vähän, niin silloin sen mukana yleensä tulee erilaisia haastavia ongelmia, mitkä näkyy usein terveydessä ja suorituskyvyssä. Mulla itsellä on monenlaista kokemusta tästä liian vähäisestä energian saannista. Eli lukioikäisenä mä urheilin tai juoksin oikeastaan kilpaa pikamatkoilla ja silloin mulle tuli jostain syystä ajatus siitä, että olisi tosi hyvä, että mä hieman pudottaisin painoa. No sitä kautta mä aloin kiinnostumaan paljon ravitsemuksesta. Mä rupesin hienosäätämään mun ruokavaliota. No se sitten ei johtanut todellakaan mihinkään hyvään, vaan mä aloin sitten vähän turhan paljon karsia ruoka-aineita, vähentää hiilihydraatteja ja se johti sitten näihin vähäisen energiansaannin haasteisiin. Eli käytännössä mun jaksaminen väheni, mulla alkoi tulla erilaisia loukkaantumisia ja sitten kiinnostus harjoittelua kohtaan laski. Mutta no, vaikka mulla teki vähemmän mieli lähteä treenaamaan, niin silti mä härkäpäisesti vaan painoin sinne juoksuradoille ja kuntosaleille. No siinä sitten mä lähdin vähitellen vielä enemmän viilailemaan sitä mun ruokavaliota. Mulla tuli erilaisia rajoituksia lisää siihen mun ruokavalioon. Ja se vaan johti siihen, että mä söin yhä vähemmän. No sitten onneksi mä siinä lukion loppupuolella aloin pikkuhiljaa syömään enemmän ja reenikin alkoi paremmin kulkemaan. No lukion jälkeen mä sitten kouluttauduin laillistetuksi ravitsemusterapeutiksi ja myös erikoistuin urheilijoiden ravitsemukseen. Ja tällä hetkellä mä pidänkin ravitsemusterapian vastaanottoa ja mun luona käykin jonkin verran sitten urheilijoita, jotka kärsii tästä liian vähäisestä energiansaannista. No sitten sen lisäksi mä opetan urheiluravitsemusta Itä-Suomen yliopistossa 2 opintojaksolla ja toisella niistä me käydään läpi näitä suhteellisen energiavajeen kuvioita. Mutta hei, tässä vähän tällaista alkutiiseriä tästä ensimmäisestä vlogista. Hei, mä jatkan näillä teemoilla, kun mä pääsen tonne kämpille. Siellä käy vähän tarkemmin läpi tätä liian vähäisen syömisen ja suhteellisen energiavajeen kuvioita tarkemmin läpi. Mut hei, mä menen jatkaa mun lenkkiä vielä, niin palataan ihan tuossa tuokiossa asti. No niin, hyvä. Hei, lenkin jälkeinen suihku ja syömingit on saatu kondikseen ja voidaan jatkaa päivän teemalla. Eli tosiaan mä ajattelin vielä vähän tarkemmin kertoa tästä energiavajeesta tai liian vähäisestä syömisestä ja mitä se sitten voi urheilijalle tai aktiiviliikkujalle aiheuttaa. Ja mä mietin, miten mä saisin mahdollisimman parhaiten havainnollistettua tämän energiavajeen vaikutuksia, niin mä ajattelin, että paras keino voisi olla se, että mä otan kynän ja sitten tällaisen hillittömän kokoisen paperin ja vähän hahmottelen siihen, että minkälaisia vaikutuksia tällä vähäisellä syömisellä on. Liian vähäinen syöminen voi näkyä runsaasti liikkuvan tai urheilijan terveydessä ja suorituskyvyssä monella eri tapaa. Naisilla liian vähäinen syöminen
usein näkyy siinä, että kuukautiskiertoon tulee häiriöitä. Ja pahimmassa tapauksessa kuukautiset jää kokonaan pois tai kuukautiskierron väli voi pitkittyä. No sitten vastustuskyvyn heikkeneminen on myös tosi tyypillinen ilmiö silloin, kun energiaa tulee liian vähän. Eli se tietysti sitten altistaa erilaisille flunssille ja sairastelulle, mikä tietysti sitten on aina pois siltä harjoittelulta. No sitten miehillä usein vähäinen syöminen aiheuttaa sen, että testosteronitasot laskee, mikä sitten voi aiheuttaa ongelmia luuterveydessä ja toisaalta sitten suorituskyky ei kehity sillä tavalla, kun se voisi kehittyä, jos ne testosteronitasot olisi normaalilla tasolla. No sitten usein jaksaminen heikkenee ja sitten toisaalta myös mielialassa tapahtuu usein laskua. Ja tämä tosiaan aiheuttaa usein sen, niin kuin myös omalla kohdallani, että ei oikein huvita lähteä sinne reenaamaan ja toisaalta ei välttämättä sitten tule tehtyä tai oikein jaksa tehdä vapaa-aikana niitä itselleen kivoja juttuja. Loukkaantumisherkkyys monesti kasvaa, eli helpommin tulee tällaisia lihasperäisiä vammoja. Ja sitten toisaalta, koska tämä vähäinen syöminen vaikuttaa myös luuterveyteen, jolloin luun vahvuus heikkenee, niin se altistaa sitten rasitusmurtumille. Ja sitten voi tietysti käydä niin, että suorituskyky ei kehity tai se suorituskyky voi jopa heiketä, jos sitä energiaa tulee liian vähän. Ja sitten tietysti siihen päälle vielä voi tulla erilaisia loukkaantumisia ja sairasteluja, jotka tietysti sitten aiheuttaa niitä harjoituskatkoja, jolloin ei pysty sitten harjoittelemaan niin kuin haluaisi, mikä tietysti aiheuttaa sen, että se kehitys ei ole toivotunlaista. Liian vähäiseen syömiseen liittyy tosi vahvasti säästöliekki-ilmiö. Eli toki jos me saadaan energiaa vähemmän kuin me kulutetaan, niin monella tietysti paino aluksi laskee, mutta sitten kun se energiavaje jatkuu riittävän pitkään, niin silloin tosi monella urheilijalla ja runsaasti liikkuvalla henkilöllä, niin se painonpudotus tavallaan pysähtyy, mikä johtuu siitä, että keho tavallaan adaptoituu siihen kyseiseen energiamäärään. Ja sitten alkaa säästämään sitä energiaa erilaisilla keinoilla. Juurikin näitä, mitä tuossa äsken on käynyt läpi. Eli kuukautiset kierto voi pitkittyä tai kuukautiset voi loppua kokonaan, immuunipuolustus heikkenee, jaksaminen heikkenee ja niin edespäin. Eli kaikki noi säästää energiaa. Ja meidän keho pyrkii tällä säästölinjalla turvaamaan meidän kehon kaikista välttämättömimmät toiminnot, kuten esimerkiksi vaikka aivotoiminnan, sydämen toiminnan, meidän maksan toiminnan ja niin edespäin. Ja monesti se voi tuntua aika paradoksaaliselta, kun lähdetään lisäämään syömistä silloin, kun ollaan tällaisessa suhteellisessa energiavajeessa, niin paino ei itse asiassa välttämättä nousekaan. Ja se johtuu juurikin siitä, että kun sitä energiaa tulee enemmän, niin silloin esimerkiksi kuukautiskierto voi palautua, immuunipuolustus paranee, jaksaminen paranee, jolloin meidän energian kulutus myös lisääntyy. No nyt kun me ollaan käyty läpi se, että mitä tämä liian vähäinen syöminen aiheuttaa, niin käydään sitten seuraavaksi läpi, että minkälaiset tekijät on yleensä täällä liian vähäisen syömisen taustalla. Yksi syy siihen, miksi energian saanti jää liian matalalle tasolle, on se, että se energian kulutus on vaan niin suurta. Esimerkiksi tietyt lajit, kuten kestävyyslajit, vaikka kestävyysjuoksu, maastohiihto, pyöräily, on tällaisia lajeja, missä kulutetaan tosi paljon energiaa. Ja etenkin jos urheilija tai runsaasti liikkuva henkilö pyrkii syömään tosi terveellisesti tai tosi sääntillisesti, eikä anna vaikka yhtään itselleen lupaa syödä herkkuja tai syö hyvin vähärasvaisesti, niin silloin voikin käydä niin, että tavallaan ei yksinkertaisesti pysty syömään niin paljon kuin tarvitsisi sitä energiaa. Ja toisaalta sitten pahimmillaan tällainen liian terveellinen tai liian
tämmöinen rajoittava syöminen johtaa sitten häiriintyneeseen syömiseen, jolloin sitten syömisestä aletaan stressaamaan ihan liikaa. Se on ihan liikaa mielen päällä, jolloin joutuu niin kuin liikaa pohtimaan sitä, että voinko mä syödä tota tai voinko mä syödä tota, jolloin yleensä se energiansaanti laskee vaan yhä enemmän, jolloin niitä ongelmia sitä alkaa kasaantumaan. Ja sitten ehkä yksi keskeinen syy myös siihen, miksi sitä energiaa tulee liian vähän, on se, että halutaan pudottaa vähän painoa. Ja jos se painonpudotus tehdään huonolla tapaa, eli yritetään pudottaa painoa vaikka kovan harjoitusjakson aikana tai silloin, kun liikutaan tosi kovaa ja samalla yritetään vähentää energiaa, niin helposti käy niin, että se energiavaje kasvaa tosi suureksi ja varsinkin, jos se jatkuu tosi pitkään se energiavaje, niin silloin, tai se painonpudotus, niin silloin niitä ongelmia yleensä tulee. Eli kannattaa todella miettiä sitä, että onko se painonpudotus todella välttämätön omalla kohdalla, koska usein siitä aiheutuu juurikin näitä negatiivisia seurauksia. No hei, vedetään vielä pikkasen hommat yhteen. Voisin vielä sinut kysyä, että huomasitko tai tunnistatko itse jotain noita suhteellisen energiavajeen oireita, mitä mä tuossa kävin läpi? Ja toisaalta tunnistatko omassa syömisessä noita juttuja, mitä tuossa äsken luettelin? Eli ootko tosi tarkka sun syömisen suhteen? Stressaatko sä syömisestä vaikka tosi paljon? Tai onko sulla vaikka toiveena pudottaa muutama kilo painoa? Jos näin on, niin kannattaa ehkä hetken pysähtyä ja vähän miettiä, että hei, onko tämä mun syöminen nyt semmoista järkevää? Tukeeko tämä mun suorituskykyä ja terveyttä niin hyvin kuin se voisi tukea? Hei, mä ajattelin vielä lopuksi käydä läpi oikeastaan 3 semmoista oleellista asiaa, minkä avulla sä pystyt varmistamaan sen, että saat sopivan määrän energiaa sun kulutukseen nähden. Ensimmäinen tärkeä juttu syömisessä on se, että se on säännöllistä. Ja että sitä syömistä tulisi, tai syömiskertoja olisi päivän aikana vähintään 5-7. Eli käytännössä se tarkoittaa sitä, että sä syöt 3-4 tunnin välein. Ja tämä säännöllinen syöminen on sen takia tärkeää, että jos sä syöt vaikka sanotaan 3 tai 4 kertaa päivässä, niin jotta sä saisit riittävästi sitä energiaa, niin sunhan pitäisi syödä ihan tosi isoja kerta-annoksia, mikä ei välttämättä onnistu helposti, etenkin jos sä kulutat paljon energiaa, mutta sitten toisaalta se voi harjoituksissa tuntua tosi epämiellyttävältä, jos sä oot ahtanut itsesi ihan täyteen ruokaa ennen sitä reeniä. No sitten toinen tärkeä juttu on se, että sä kuuntelisit sun nälkäkylläisyysfiiliksiä. Eli tavallaan syöt sen verran syömiskerroilla, kun susta tuntuu hyvältä syödä. Eli syöt tavallaan itsesi aina sopivan kylläiseksi. Että ehkä poikkeuksena tekee esimerkiksi välipala ennen harjoituksia. Eli silloin tietysti ei välttämättä kannata vetää itseään ihan täyteen, koska sitten saattaa just tuntua epämiellyttävältä reenata. Ja vaikka susta tuntuisi, että sä oot syönyt jo esimerkiksi lounaalla tosi ison annoksen ja sulla silti on vielä nälkä, niin oikeasti syö silti lisää. Ota lisää sitä ruokaa ja kuuntele niitä nälän fiiliksiä, koska sun oma kuitenkin kehon sisäinen nälkäkylläisyysmekanismi tietää paljon paremmin sen, että paljon sä tarvitset sitä sapuskaa, kuin että sä rupeat itse vaikka järkeilemään sitä, että okei, mä saan syödä vaan ton verran tai mä saan syödä vaan ton verran. No 3. tärkeänä juttuna tulee syömisen joustavuus. Eli siis se käytännössä tarkoittaa sitä, että sä voit syödä kaikkia ruokia. Eli et pyri välttämään mitään yksittäisiä ruoka-aineita, etenkään esimerkiksi hiilihydraatteja, mutta toisaalta et myöskään esimerkiksi herkkuja. Eli myös ne herkut mahtuu sinne ruokavalion hyvin. Eli kunhan se ruokavalio on perusteiltaan hyvässä kunnossa, eli siellä on jonkun verran niitä kasviksi, hedelmiä, marjoja, on proteiinilähteitä
jota saadaan esimerkiksi lihasta, kalasta, kanasta tai palkokasveista. Ja sitten siellä on niitä hiilihydraatteja, tietysti jonkun verran rasvoja. Niin sinne ihan vallan mainiosti mahtuu myös niitä ei välttämättä laadultaan niin täydellisiä ja hyviä ruoka-aineita, vaaleita viljaa tai jotain herkkuja tai suklaata tai jäätelöä. Ne mahtuu sinne ihan mainiosti. Mutta hei, toivottavasti te saitte tästä jotain uusia ajatuksia, ehkä uusia ideoita teidän syömiseen. Mutta tämä ensimmäinen vlogi olisi tältä erää paketissa. Me nähdään sitten seuraavassa vlogissa. Silloin on uusi aihe, uudet teemat ja uusi paikka. Mutta palataan silloin. Moro!